2, 1, aja. Oikea laita ja vasen helppo. Ja nyppy täys, 7. Oikea helppo ylös. Ja vasen täys miinus. Ja nyppy 5. Oikea helppo kirraa, usko, 7. Kirraa sitten. Nyppy täys 200. Vasen täys miinus yli, 7. Oikea helppo yli ja vasen helppo alas, 5. Vasen helppo pitkä kirraa yli sido, liukas, 5. Nyppy 7. Oikea eri aukee, yli. Toistan oikea eri aukee, yli. 5. Nypyltä vasen eri, 7. Oikea eri alussa yli 4. Vasen eri yli. Ja oikea helppo, 100. Hyvä. Vasen täys miinus, 7. Nyppy ja vasen eri. Ja nyppy 5, oikein K, 7. Vasen helppo yli 7. Oikein täys, 100. Oikein täys 5. Nypyltä vasen helppo yli, 5. Nyppy täys 5. Oikein täys 7. Oikein helppo alussa yli ja nyppy vähän vasemmalle 100. Nyppy täys 150, vasen eri, 5. Toistan vasen eri, 5. Oikein eri yli, sido, 100. Oikein täys, 7. Nyppy keskeltä vähän oikealle, 7. Nypyltä oikein eri. Ja vetoo ja vasen helppo, alussa yli, 5. Nyppy täys 7, oikein täys lopussa yli, 5. Vasen täys miinus yli, 100. Oikein helppo, alussa yli. Ja vasen täys, 100. Oikein helppo yli, 5. Nyppy 5, nyppy 5. Ja nyppy 7, huomio vasen eri yli, jatkuu vasen K, ahdas, 100. Siitä jatkuu vasen K, ahdas, 100. Nyppy 5, oikein eri kirraa yli, sido, 100. Nyppy oikein laita 5, vasen K, pitkä, lopussa yli, aukee. Ja nyppy, veto, ja oikein helppo. Ja vasen täys miinus lopussa yli 7. Vasen täys yli, sumppuun 100. Nyppy täys 100. Nypyltä vasen eri sido. Tuolta, joo. Jatkuu vasen eri yli, 3, oikein nopee. Toistan oikein nopee, 7. Vasen täys ja oikein helppo. Maali 100, oikein.